tinkimätön johtaja. Se kasvutarina, mikä Henkalla on ollut, niin sehän on aika suuri sieltä raivasuisesta kaveriksi hiiliseksi ajattelijaksi. Suivaantui tuomariin niin paljon, että meni vetämään pillin suusta. Lauman johtaja. Iso pomo. Miesten maajoukkue on pelannut EM-kisoissa EM-kisojen jälkeen ja käynyt MM-kisoissakin. Onhan se niin kuin mielettömän kova saavutus. Niin ne olosuhteiden rakentaminen niin hyviksi kuin ne on vaan pystytty täällä tekemään. Rehellisyys, oikeudenmukaisuus aina omien puolella. Oppii se. On ollut iso mentori. Remarkable career. I think today everybody can recognize once a team is on the court playing. Oh, this is Henrik's team. Welcome to the club, from one retiree to the next. Tätä ei muuten ikinä tullut julki tää asia, tää on hyvä, että se on julki. Nyt jossain vaiheessa mä aloin kerää. Mulla on semmonen pieni fotoalbumikansio, minkä nimi on Henkka puhelimella. Meillä on ollut vähän semmonen sääntö, että ei saa olla puhelinta pöydässä, kun on ruokailuita erilaisia juttuja. Ja mä oon kerännyt tätä ihan vaan niinku varmaan tätä päivää varten, että mä voin sanoa, että hei, mulla on Henkka aika monta kuvaa, kun saat aterian puhelimeen. Dear friends, dear Henrik, it's a milestone for certainly for Finnish basketball, but also for you, Henrik. After 30 years finishing as a head coach of Suomi, if we see back 15 years and if we see where the national team is today, I think this is a huge difference, and this is certainly it has to do with you as a head coach. Hän on ollut yksi tärkeimmistä valmentajista mun koripallouran aikana. Hän on kasvattanut mua ei pelkästään koripallokentää, mutta myös ihmisenä. Kyllä on ollut ihan jättimäinen vaikutus mun uraan, että voin olla vaan kiitollinen siitä. No, se nähdään niin kuin meidän susijengikaan vuosien saatossa, mihin ollaan päästy ja mihin Suomikorissa on niin kuin asemoitunut nyt. Että kyllä kaikki iso niin kuin kunnia siitä kuuluu Henkalle ja ilman Henkkaa se ei olisi ollut mahdollista. Ensimmäisenä tulee mieleen tietysti, että hän on maailmanennätysmies. Henkka nimittäin on ollut peräti 30 vuotta miesten maajoukkueiden päävalmentajana. Eli kaikkihan teistä on nähnyt sen peleissä, kun Henkka lähtee jonkun tilanteen perään, mihin se ei ole tyytyväinen. Siinä tapahtuu sillä tavalla, että ensimmäiseksi tulee Euroopan nopein ensiaskel ja saman tien kädet nousee Meloni-asentoon. Suurin osa näistä valmentajista, ketä maailmalla, ketkä pärjää, niin on ollut lähellä ytimessä tämän meidän suomalaisen koripallon tuotteita, kaikki nämä kaverit on. Oikeastaan kaikki, niin se on hänen perintöään. Alkaa vaikka Susi Training Centeristä tai Urheahallista tai Helsingin Basketball Academista tai siitä, että meidän tyttömaajoukkueet valmistautuu just A-kisoihin, niin kaikki tämä. Se on aika iso perintö. Se ensimmäisen 10 vuoden aikana niin ihan varmasti riitti huutelijoita ja kyllä huutelijat riittää edelleenkin. Mutta siinä vaiheessa sen mä oon tietysti oppinut, että jos tekee jotain asioita hyvin täysillä, että jos ei oppositio synny, niin sit sä et tee mitään täysillä. Toivon todella, että jatkossakin nähdään räväkkiä kannanottoja ja vähän ravistelua ja keskustelun herättämistä. Mutta mä nostaisin ehkä sen niin kuin isoimmaksi asiaksi, miten Henkka on aina saanut sen joukkueen hyvin yhtenäiseksi pelaamaan yhdessä. Välillä ajatellut, että hän on tavallaan vähän semmoinen brittifudiksen manageri, joka niin kuin organisoi kaiken ja viime kädessä sitten puuttuu jokaisen asia. Aina sellainen yksi tuolla maailmalla, minkä mä pidän mielessä, mitä niin kuin tiedän, että jos jossain tilanteessa alkaisin Henrikille valittamaan puhelimessa, niin hän toteaisi, että nyt sä oot luovuttamassa. You will now be a little bit further from the court. Enjoy it. And I'm sure you will still contribute to the success of the Wolfpack. Henkalle iso kiitos näistä kaikista vuosista ja anteeksi kaikista omista jutuista välillä, mutta ei, että on ollut hieno yhteinen matka. Kiitoksia Henkka tähän mennessä yhteistyöstä niin pelaajana kuin valmentajana ja toivottavasti oot tässä rinnalla mentorina ja autat meikäläistä vielä monta vuotta. Mä en ole koskaan sanonut tätä varmaan, mutta enkä sano nytkään. Mä kunnioitan sua ihan hemmetisti. Congrats, Henrik. Amazing career. You taught so many
skills to so many kids all around the world, so congratulations. And now enjoy, find a new passion, there's plenty left to do, so I wish you all the best and take care, my friend.